No niin, niinhän siinä aina käy, kun kaksi ihmistä lähtee valmistelemaan esitystä, joka suurin piirtein liikkuu sillä samalla alueella, niin meillä Riitan kanssa oli osittain vähän samoja asioita laitettu tänne esitykseen, mutta mä puhun sen vähän toisesta näkökulmasta, eli tästä iäkkäiden palveluiden näkökulmasta. Ja todellakin se, mistä mä niin kun tätä nyt pohdin, niin on se, että mä olin 3 vuotta tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä Sipilän hallituksen kärkihankkeessa, jossa pohdittiin kotihoitoa ja kaikenikäisten omaishoitoa. Ja tavallaan se oppi, mikä siellä ministeriön aikana sitten tuli, niin mä yritän sitä välittää nyt sitten tässä myöskin. Eli mä ajattelin, että mä kävisin nyt vähän läpi vähän tarkemmin sitä, että mikä tämä on tämä STM:n ja peruspalveluministerin asettama palveluiden uudistamisen työryhmä, miten se toimii ja mitä sieltä odotetaan. Ja sitten muutamia tämmöisiä isoja kansallisia haasteita, joita Riitta jo tuossa sivusi. Ja sitten nostan ihan muutaman asian liittyen tähän ikäihmisten palveluihin ja näihin haasteisiin näiden RAI-tietojen perusteella. Ja sitten vähän yhteenvetoa tästä. Eli todellakin tämän keväisen kriisin jälkeen niin asetettiin tämmöinen iäkkäiden henkilöiden sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistamisen työryhmä, joka asetettiin jo keväällä, mutta Kiuru asetti sen uudestaan tuossa syyskuun alussa. Ja se toimii tosi nopealla aikataululla silleen, että tuloksia pitäisi olla tämän vuoden lopussa. Ja ihan tuohon vaan listasin teille niin kuin näkyville se, että minkälaisia jaistoja siellä on, joka niin kuin kertoo siitä, että näitä asioita on nyt kansallisella tasolla pohtimassa todella isot joukkueet ihmisiä. Et jokaisessa noissa jaostossa on vähintään 10 ihmistä eri puolilta. Et siinä on se iso pääryhmä, joka niinku pohtii ensinnäkin sitä, että miten vanhuspalvelulakia pitäisi muuttaa. Pitäisikö laatusuosituksista todellakin jotakin nostaa sinne lain tasolle. Ja sitten nämä erilaiset pienemmät ryhmät sitten pohtii, niin kuin henkilöstöjaosto pohtii nyt sitä henkilöstön asemaa ja johtamista ja siihen liittyviä asioita. Ja sitten tässä oli tämmöinen erillinen mitoitusjaosto, joka nyt on kuukauden istunut ja josta on tänään nyt se tiedotustilaisuus. Sitten pohditaan tämmöistä vaikuttavuutta, että mitä näillä toiminnalla, mihin se vaikuttaa. Ja valvontaa, tiedonhallintaa, lääkehoitoa ja sitten on tämä laatusuositusten päivitysjaosto, joka sitten pohtii sen, että miten nämä kaikki muutokset sitten toimeenpannaan jollakin tapaa. Eli tämä ensimmäinen vaihe todellakin on tämä tänään hallituksen esitys ja sitten nämä muut pohditaan tuossa matkan varrella. Kaikkihan nämä ryhmät ovat työskennelleet kiivaasti tässä syksyn aikana. Ja tällaisia teemoja siellä itse asiassa on niin kuin asiallisesti, että liittyy tähän ennaltaehkäisyyn. Että minkälaista ennaltaehkäisevää toimintaa tarvittaisiin, ettei tämä säännöllisen, tai sanotaan, että saadaan säilytettyä väestön ja iäkkäiden henkilöiden toimintakyky. Ja sitten tämä henkilöstön määrä, osaaminen ja kohdentaminen ja johtaminen. Ja tässähän on niin kuin tärkeää, että nyt kun sitten nämä isot muut työryhmät tässä niin kuin istuu ja miettii, että siellä pidetään mielessä koko ajan se, että ei puhuta vaan siitä tehostetusta palveluasumisesta ja ympärivuorokautisesta hoidosta, vaan pidetään esillä se kotihoito ja omaishoito ja perhehoito, kaikki nämä vaihtoehdot, mitä muita on, ja katsotaan, että miten se kokonaisuus nyt sitten etenee. Ja sitten pohditaan myöskin näitä hoidon laadun varmistamiseen liittyviä tekijöitä, erilaisia indikaattoreita, miten tätä asiakaskokemusta nyt sitten mitataan. Ja sitten tämä palvelun tarpeen arviointi, josta on puhuttu. Ja tietenkin sitten, jos lähdetään yhtä lainsäädäntöä muuttamaan, ja vanhuspalvelulakihan on tämmöinen erityislaki, niin sitten pitää nyt pohtia myös, että mihin muihin lakeihin sillä on yhteyksiä, ja ne pitää niin kuin katsoa siinä samalla.
Mutta myöskin yhtenä, koska kansallisena tavoitteena edelläkin on, että kotona asuttaisiin mahdollisimman pitkään tai kodinomaisissa oloissa, niin tarvii pohtia myöskin sitä, että minkälaiset on tähän asumiseen ja elinympäristöihin liittyvät ratkaisut, erilaiset välimuotoisen asumisen mahdollisuudet. Ja nämä on sellaisia asioita, joita niissä ryhmissä sitten pohditaan. Ja jos satutte keksimään joku tosi hyvän idean, niin laittakaa viestiä tulemaan. Tuon mä nyt ohitan tuosta. Ja sitten osana, kun tässä on nämä työryhmät ja niille asetetut tehtävät, niin sitten on myöskin tämä ikäohjelman valmistelu. Ja tämä ikäohjelma, käsittääkseni siitä on ollut esitys viime keväänä tästä strategian valmistelusta, mutta tämä on nyt ihan hallitusohjelmassa mainittu, että sitä lähdetään valmistelemaan. Ja siinähän on tavoitteena luoda tämmöinen yli hallituskausien menevä poikkihallinnollinen toimintaohjelma, että kun ajatuksena on se, että jos kotona asutaan mahdollisimman pitkään, niin se ei voi olla pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon ja eikä kotihoidon vastuulla, että siellä kotona pärjätään, vaan siinä tarvitaan paljon muuta. Että koko yhteiskunnan on tuettava sitä jollakin tavalla ja kaikkien pitää löytää se oma tapansa sieltä. Ja nyt kun tätä alustavaa työtä tehtiin silloin, kun olin siellä ministeriössä, niin tähän on kyllä ihan tavattoman suurta halukkuutta pohtia näitä asioita ihan kaikissa ministeriöissä. Ja se on hyvä juttu, koska se löi hyvän pohjan sitten sille, että se työ lähtee hyvin etenemään. No näitä isoja haasteita, todellakin Riitta kävi jo tavallaan, on tämä, niin kuin tämä väestön ikääntyminen. Ja tässäkin on vähän vanhemmat vielä luvut, nämä varmaan tästä niin kuin muuttuisi, mutta kyllä se niin kuin ihan Riitta kävi tuonne vuoteen 2030, mutta jos me katsotaan tuonne vuoteen 2060, niin kyllä se silloinkin varmaan iäkkäiden määrä on vielä kohtuullisen suuri ja siihen liittyvät haasteet. Ja tässä on myöskin katsottu tätä huoltosuhteen muutosta maakunnittain. Ja tästä mä oikeastaan haluaisin niin kuin nostaa sellaisen asian näkyviin, että kun tuolla on tuolla vasemmassa reunassa on tuo Uusimaa. Etelä-Savon maakuntahan siellä on. Etelä-Savon maakunta, joka nyt jo tällä hetkellä on niin kuin aika huonossa tilanteessa. Ja kun katsotaan sitten tuonne vuoteen 2040, niin heidän tilanteessa on aika huono. Verrattuna sitten Uuteenmaahan, joka on täällä oikeassa reunassa, joka ei tule missään vaiheessa päätymään niin huonoon tilanteeseen kuin mitä siellä Etelä-Savossa ollaan. Ja tämähän nyt kertoo sitten sellaista tarinaa niin kuin ikäihmisten palveluiden kohdalta, että nämä maakunnat, jotka nyt ovat jo tuommoisessa vähän vaikeammassa tilanteessa silleen, että sitä työikäistä väestöä siellä ei ole, niin joutuvat keksimään ja kehittämään ja luomaan sellaiset systeemit, joilla pystytään sitten niitä palveluita iäkkäille tarjoamaan jo niin kuin tässä niin kuin etuvaiheessa. Ja toisaaltahan se on niin kuin näiden maakuntien kaupungille hyvä, jotka sitten tulee vasta myöhemmässä vaiheessa tämmöiseen hankalaan tilanteeseen, että on jo olemassa hyviä käytäntöjä ja ratkaisumalleja, kuinka tehdään. Mutta silloin kun puhutaan tämmöisestä tuolla harvaan asutulla seudulla asuvista ja Itä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa, niin silloin kannattaa todellakin muistaa se, että siellä voi olla sitten enemmän mahdollisuutta esimerkiksi tähän iäkkäiden perhehoitoon liittyvään tekemiseen, koska siellä on asuntoja ja vähän isompia asuntoja, ja jos ei ole töitä, niin sitten voi sitten pohtia myöskin tällaista vaihtoehtoa. Ja omaishoito varmaan on kyllä niin kuin joka puolella tosi tärkeä asia. Mutta se, että yksi ratkaisu ei sovi kaikille, se on tärkeä muistaa. Ja sitten kun puhutaan noista palvelujen kustannuksista, niin,
niin tuossa on vihreällä noin vanhustenhuollon kustannukset, mitä ne vuoteen 2016 kasvaneet. Mutta saman aikaan, kun iäkkäiden määrä niin kun kasvaa, niin eläkemenot myöskin kasvaa suuresti. Että silloin pitää niin kun tavallaan niin kun kustannuksen kasvussakin pitää katsoa koko sitä yhteiskunnallista vaikutusta, että miten se etenee. Ja Riitta puhui kylläkin tuosta sote-henkilöstön saatavuudesta. Ja se aina tietysti pitää niin kun pitää mielessä, että yksi syy henkilöstön saatavuuteen on myöskin se, että osa on aika iäkkäitä ja on siitä jäämässä sitten eläkkeelle. Mutta myöskin tällainen jännittävä näkymä siitä, että missä meidän iäkkäät niin kuin asuvat, niin he asuvat niin kuin kaikki muutkin niin tämmöisillä kaupunkimaisilla alueilla. Ja itse asiassa tuolla harvaan asutuilla alueella on tosi vähän iäkkäitä henkilöitä. Mutta kyllä heidänkin hoitonsa pitää sitten jollakin tavalla, ja ne palvelut ratkoa sitten jossakin vaiheessa. Ja toinen, joka vaikuttaa ikäihmisten palveluihin ja niiden kohdentamiseen, on tietenkin sitten se, että onko omaisia jaetta, ja toinen on sitten se, että asuuko parisuhteessa, että vai asuuko yksinään. Ja nyt Suomessa niin kuin yli puolet näistä asuntokunnista on jo niin kuin yksin asuvia. Ja tämä onkin nyt tavallaan, mä viittasin jo siihen näihin erilaisiin välimuotoisiin ratkaisuihin, niin ehkä näitä pitääkin lähteä pohtimaan jo aikaisemmassa vaiheessa, että miten haluaisi sitten iäkkäänä asua ja miten sinne haluaisi saada palvelua ja tällaista. Niin nämä ratkaisut on tosi tärkeitä tässä vaiheessa. No tuossa on, kun puhutaan ikäihmisten säännöllisten palvelujen käytöstä, niin meillähän on hirveän hyvin toteutunut se, että puretaan niin kuin laitoshoitoa, että se laitoshoidon määrä on todella paljon vähentynyt. Tässä nämä on vielä katsottu niin kuin vuodesta 2001 vuoteen 2017 ja eri ikäryhmissä. Ja se väheneminen on tapahtunut kaikissa ikäryhmissä. Se, mikä on niin kuin lähtenyt nousemaan erityisesti 85-vuotiailla, on tuo omaishoidon osuus. Mut kotihoidon, katsopahan mitä ikäryhmää hyvänsä, niin kotihoidossa ei nyt hirveästi sitä eroa sit kuitenkaan ole nytten vuoden 20 vuoden kehityksen aikana, että se on pysynyt melko tasaisena. Mutta tietenkin tuo tehostettu palveluasuminen sitten ottaa kyllä hirveän isoa kasvua ja vastaan varmaan sitä hoitoa, mikä tuolla terveyskeskuksessa aikaisemmin oli. Mutta sitten taas kotona asuvien määrässä on selkeästi tapahtunut kehitystä vuodesta 2001. Kaikissa näissä vanhimmissa ikäryhmissä ja jo yli 85-vuotiaistakin, niin 4/5 vielä asuu kotona. Ja siinä on tuommoinen 6% kasvu tuosta vuodesta 2001. Eli kyllä täällä tapahtuu sellaista muutosta, mitä on ajateltu, että mitä halutaan niin kuin ikäpolitiikalla edistää. Ja sitten kun ollaan siellä palveluissa, niin tässä on näiden, et minkä tyyppistä henkilöstöä siellä on. Ja niin kuin kaikki tiedämmekin, niin lähihoitajat on se suurin joukko, joka siellä tekee työtä kotihoidossa. Ja ihan vastaava kuva on sitten tuolla ympärivuorokautisessa hoidossa. Ihan muutaman sanasen sitten ajattelin sanoa tästä asiakasrakenteesta ja laatua kuvaavista indikaattoreista nyt tämän RAI-tiedon perusteella. Ja tässä kohtaa on niin kuin tärkeää se, että muistaa se, että kun puhutaan ikäihmisten säännöllisistä palveluista, niin silloinhan puhutaan muistisairaiden palveluista.
Ja kun lähdetään sitten tarkastelemaan sitä asiakkaita, niin myöskin ne luokittelut pitää niin kuin kuvata sitä, että sieltä löytyy erilaisia asiakasryhmiä. Mut ihan alkuun mä oon nyt kuitenkin laittanut tämän kertauksen vuoksi tämän RAI-järjestelmän, että mitä se oikein tarkoittaa. Ja sehän on nyt se, että me voidaan niin kuin yhdellä arvioinnilla niin saada paljon käyttökelpoista tietoa erilaisiin näkökulmiin, jotka nyt on myöskin kansallisesti ollut kovasti esillä, että mikä on se asiakasrakenne, miten sitä laatua voidaan mitata, kuinka niitä resursseja nyt voidaan oikeasti kohdentaa ja mitä siitä seuraa siitä palvelutarpeen arvioinnista, että eihän se yksinään riitä, sen pitää myöskin sitten siirtyä sinne hoitosuunnitelmiin ja niiden seurantaan, mutta pitää myöskin olla keinot, joilla pystytään hoidon tuloksia ja vaikutuksia seuraamaan. Ja nämä on tavallaan ne suorat yhteydet siihen, ja sitten täältä tulee sitten erilaiset käyttötarkoitukset, mihin sitä sitten voidaan myöskin sitten käyttää. Että jos ajatellaan sitä, että pitäisi niin kuin tämmöistä päällekkäistä työtä vähentää, niin tässä nyt on yksi keino sitten myöskin tältä osin sujuvoittaa sitä tiedon käyttöä. No mitä sieltä sitten tulee? Mä olen tähän laittanut nyt vuoden 2018 yksityisten ja julkisten kotihoidon yksikköjen tämän asiakasrakenteen tämän Maple-mittarin mukaisesti, ja sitten se on tuo vihreät kuviot. Ja tuo punaiset kuviot on sitten ympärivuorokautisen hoidon ja asiakkaiden palvelutarve. Ja tuostahan nyt näkee, että siellä kotihoidossa on sitten enemmän näitä omatoimisia ja lievän avun tarpeessa olevia. Ja eikä siinä hyvin suurta eroa sitten ole siinä, että onko kyseessä yksityinen tai julkinen palveluntuottaja. Ja sitten tuolla punaisella puolella tietenkin sitten on tuo jatkuvan valvonnan asiakkaat. Ja siellä nyt vähän näyttää sitten siltä, että yksityisellä puolella on hieman enemmän tämän tyyppisiä asiakkaita. Se mikä tässä on mielenkiintoista on se, että tämän jatkuvan valvonnan ja suuressa avun tarpeessa olevien ja romahdusvaarassa olevien asiakkaiden, niin niitä löytyy sekä kotihoidosta että ympärivuorokautisesta hoidosta. Ja tavallaan se, että miten kohdataan ja miten hoidetaan ja onko tämä nyt sitten se oikea taso, miten nämä on, niin sitä varmaan täytyy tässä sitten jatkossa pohtia. No sitten kun me ollaan tämän hyvän mielen ja toimintakyvyn seminaarissa, niin mä otin tähän sitten vielä tähän ravitsemukseen liittyvän yhden tämmöisen indikaattorin. Ja ihan siitä näkökulmasta, että nyt on valtion ravitsemusneuvottelukunnasta tulossa tänä syksynä tai ihan tuossa kevään alussa niin uudet ikäihmisten ruokailusuositukset. Ja siellä tulee paljon hyvää tietoa sitten tavallaan sen taustaksi, mutta tässä on sitten mittari, jolla sitä voidaan katsoa. Tämä näyttää ehkä vähän vaikealta, mutta yritän selittää sitä. Eli tässä nyt on ensinnäkin, katsotaan vaikka ensin tuota kotihoitokuvaa, joka on tuossa vasemmalla, niin siinä on laitettu kognition mukaan ensinnäkin kolmeen ryhmään nämä asiakkaat, että siinä ensimmäisessä on asiakkaat, joilla ei ole kognitio-ongelmia, sitten tuossa suurin piirtein keskellä on heikentynyt kognitio ja huono kognitio. Ja se menee vuosittain vuodesta 2015 vuoteen 2019, että siinä on aina 5 tolppaa aina yhdellä ongelmapuolella. Ja sitten nuo tolpat on sellaisia jakaumia, jotka kertoo niiden asiakkaiden osuuden, jolla on ollut puremisongelmia tai kipua suussa suhteessa siihen, että kuinka paljon fyysisen toimintakyvyn ongelmia heillä on ollut, eli toi, no noi
Vaaleanvihreä on itsenäisen arkisuoriutumisen asiakkaat ja sinisellä on heikentynyt arkisuoriutuminen. Ja sitten tuolla, onko tuo nyt okra, niin on huono arkisuoriutuminen. Ja kun katsotaan näissä ryhmissä sitten, että asiakkailla, joilla on sekä hyvä, jolla on hyvä kognitio, mutta jonkun verran sitten toi vaihtelee tuo toimintakyky, niin siinä ei hirveästi ole eroa noilla asiakkailla. Mutta sitten kun mennään tuonne heikentyneeseen kognitioon, niin ne luvut lähtee jo nousemaan tuonne yli 10%. Mutta sitten kun mennään tuonne huonoon kognitioon, niin siellä sitten näkyy se, että tuo huono arkisuoriutuminen, eli että jos on sekä huono arkisuoriutuminen että huono kognitio, niin heillä näitä suun ongelmia on enemmän, tuommoinen 14% tuolla kotihoidossa. Mutta jos sitten tämä sama siirretään tuonne ympärivuorokautiseen hoidon puolella, niin tämmöisillä asiakkailla, jotka on niin kuin samantyyppisiä ongelmiltaan, niin siellä on jo huomattavasti suuremmat nämä ongelmat, että puhutaan jo tuommoisesta 22%. Ja tämä kertoo siitä, että sillä asiakasrakenteella on merkitystä, niillä tuloksilla on merkitystä, ja näähän on itse asiassa nyt tämmöiset kansalliset kaikkien RAI-arviointien keskiarvot on luvut. Nyt olisi todellakin mielenkiintoista sitten katsoa, että miten tämä niinku vaihtelee eri yksiköissä ja muualla, mutta tämä yksi näistä RAI-tietokannoista, joka on siellä netissä palautetietokannoista, niin mahdollistaa myöskin tällaisen tarkastelun. Miettikää mielessäni, tuntuuko tämä, että tämä niin kuin kertoisi nyt jotakin sitten siitä asiakkaiden hyvästä mielestä tai toimintakyvystä, koska sitä hyvää mieltä ja toimintakykyä kyllä välittää kovinkin hyvin se, että pystyykö nyt yleensä ottaen syömään sitten nauttimaan siitä ruokailusta. Toinen asia, mitä katsoin tällä lailla samalla tavalla kognition ja arkisuoriutumisen mukaan, on sitten tämä laatuindikaattori, joka kertoo lääkityksistä. Ja tässä on tämä 9 lääkettä tai enemmän. Ja tämä on nyt ympärivuorokautisen hoidon asiakkailla katsottuna. Ja tämä huono kognitio on täällä oikeassa reunassa. Ja tämä oli minusta sillä lailla niin kuin mielenkiintoinen ja ehkä niin kuin lohdullinenkin kuva silleen, että silloin kun on asiakkaalla on huono kognitio ja sitten näitä ongelmia, niin sitten sitä lääkitystä ei kuitenkaan ole hirvittävän suuria määriä. Että siinä on selkeä ero, että näille, jotka on niin kuin tavallaan täällä huonossa kognitiotilassa, niin heillä on vähemmän lääkitystä. Ja siinä tapahtuu pientä vähentymistä niin kuin vuodesta 2015 vuoteen 2019. Ja se, miksi mä nostin tämän indikaattorin tähän, on se, että nythän on tullut erilaisia lääkitysohjeistuksia sosiaali- ja terveysministeriöstä ja on myöskin tämä lääkityksen ja lääkehuollon jaos, joka pohtii näitä, niin sieltä varmastikin tulee sitten suosituksia ja sitten pystytte niin kuin oman yksikkönne toimintaa niin kuin katsomaan niin kuin tästä näkökulmasta. Koska nythän täällä on iso merkitys sitten sillä, että mikä se toimintakyky on ja miten se luokittuu siellä. Ja tämä on ehkä niin kuin helppo niin kuin ymmärtää. Ja myöskin kertoo sitten siitä, että kun puhutaan erityyppisesti muistisairaiden hoitamisesta, niin että miten heitäkin voidaan vielä tarkastella vähän niin kuin eri näkökulmista, jotta voidaan ehkä niin kuin tämmöistä yksilöllisempää tulkintaakin myöskin tehdä niistä hoitokäytännöistä. No mitä sitten seuraavaksi? Mä olen tähän nostanut tällaisia asioita, jotka on todella tärkeitä. Ja kun puhutaan ikäihmisten palveluista, niin myöskin säännöllisissä palveluissa olevien iäkkäiden hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on tärkeää. Ja siihen pitää niin kuin kehittää niitä keinoja, puhumattakaan nyt todellakin sitten siitä ikääntyvästä väestöstä.
Ja se pohdinta onkin sitten, että missä vaiheessa jo aloitetaan se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, kuinka aikaisessa vaiheessa se pitää aloittaa, että onko se 50-vuotiaalla aikaisintaan tai viimeistään, silloin kun jäädään eläkkeellä. Ja tavallaan on myöskin pohdittava se, että mikä se kuntien rooli tässä tulee olemaan. Ja nyt ilmeisesti tuo ministeriön sivulta löysin, että ihan viime päivinä on julkaistu tämmöinen selvitys kunnille, jossa on niin kuin kysytty, että tähän sosiaali- ja terveydenhuollon uudistukseen liittyviä asioita, että mitä kunnat oikeasti haluaisi tehdä, niin siellä oli sitten noussut aika korkealle tämä, että kunnat ihan oikeasti haluaisi tehdä hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyviä asioita. Ja tämä on mun mielestä hyvä pohja, mistä jatkaa. Ja toinen tietysti on, pitää aina ajatella, että jos ajatellaan sinne vuoteen 2030-2040, että olenko minä itse potentiaalisesti säännöllisten ikäihmisten palveluiden asiakas siinä vaiheessa, tai onko joku omaiseni siinä, mitä voin tehdä tässä vaiheessa, että ettei sinne päätyisi. Tai jos sinne ehdottomasti haluaa, niin senkin voi sitten valita, että pitääkö tehdä juuri ne ratkaisut, millä sinne pääsee. Ja tämä kuntouttava toiminta ja kuntoutus, tästä puhuttiin myöskin tuon Riitan esityksessä, ja se oli itse asiassa tuolla kysymyksissäkin tuolla näytöllä tai kommentteina siinä, että kuinka tärkeää on tämä kuntouttava toiminta ja tämä kuntoutus ja sairaalahoidon jälkeinen kotikuntoutus, mitä nyt on monissakin paikoissa käsitelty ja mitä myöskin kehitettiin sen kärkihankkeen aikana useissa eri kokeiluissa. Ja siitä on tosi hyviä kokeiluja tai tuloksia olemassa. Asia, josta nyt tavallaan tämän mitoituksen, kun tästä mitoituskeskustelua nyt kovasti on nyt sitten käyty, niin mä olen ainakin omasta osaltani yrittänyt pitää mukana siinä, että pitäisi niin kuin pohtia myöskin siinä yhteydessä tätä hyvinvointiteknologiaa ja sen roolia itsenäisen elämän tukijana ja hoitamisen tukena, että voidaanko ajatella, että sillä teknologialla voidaan joku osa siitä hoitajan työstä niin kuin korvata, vaiko eikö, vai onko se niin, että sitten se on vaan siellä tukena ja helpottaa sitä ja vapauttaa sitä aikaa niiden asiakkaiden kanssa olemiseen, tai että se mahdollistaa asiakkaalle liikkumisen, ja tästähän on nyt näitä, mitä ne on, tällaisia tukirobotteja kokeilussa Suomessakin, jos joka on niin mahdollista, että iäkkäät voisit liikkua niillä. Et nyt on, näkisin näin, että on ihan tavattoman suuri niin kuin tällainen mahdollisuus kehittää erilaisia, kokeilla erilaisia ja päästä mukaan erilaisiin tämmöisiin teknologiakokeiluihin. Mutta niistä tulee myöskin sitten niin kuin omat haasteensa sitten, että jos se teknologia on se, joka vahtii sitä iäkästä siellä kotona, niin sitten pitäisi niin kuin toivottavasti myös miettiä, että mihinkä ne menee sitten ne hälytykset siitä ja kuka siitä ottaa sen vastuun. Ja toinen iso kysymys on sitten, että kun tätä teknologiaa kehitetään, niin onko ne iäkkäät itse mukana kehittämässä ja luomassa niitä, että niistä sitten tulee sellaisia, jotka myöskin palvelee sitä. Mutta mä itse näkisin, että tällä on tosi iso rooli jatkossa. Et pitää niinku, ehkä niinku, ainakin itse haluaisin siihen tälleen niinku positiivisesti suhtautua. Ja silloin kun puhutaan niinku ikäihmisten palveluista, niin yksi tärkeä kysymys on se sitten, että mitä tapahtuu siinä rajapinnassa, kun niitä palveluita haetaan. Miten ne palvelutarpeet arvioidaan ja millä perusteella ne päätökset sitten niistä palveluista tehdään. Ja tämä asiakas- ja palveluohjaus on sitten se yksi kohta, jossa voidaan myöskin tehdä tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, koska eihän se aina tarvitse olla niin kuin palvelua, mitä sieltä tulee. Ja tietenkin se, että ikäihmisten palveluissa mä näkisin tosi tärkeänä sen, että pidetään ne asiakkaat ja ne iäkkäät asiakkaat ja heidän omaisensa tavallaan mukana, että eihän me tätä niin kuin järjestelmälle tehdä eikä valvojalle,
eikä VM:lle, eikä STM:lle, eikä THL:lle, vaan niitä asiakkaille. Että mun mielestä iso haaste on, että miten se asiakaslähtöisyys ihan oikeasti sinne saadaan näkymään. Ja toinen tietenkin on sitten se, että millä me näytetään sitten toteen se, että minkälaista työtä siellä tehdään tai mitä te teette tai mitä te itse haluatte näyttää sen oman työnne ja mitä me niin kuin kansallisesti voidaan katsoa, että mitä tapahtuu, niin on sitten se, että meillä on ne järjestelmät, jotka tästä kertoo. Ja tässähän nyt on sitten tämä meidän RAI, joka meillä on, niin tavallaan, että mitä täytyy tehdä, jotta se uudistuu ja vastaa näitä tarpeita ja miten voidaan niin kuin pohtia niitä hyötyjä ja käyttötarkoituksia ja myöskin sitten se, että miten saadaan levitettyä se, että yhä useammat sitä käyttäisi, että saataisiin sitten selkeämmin sitten pystyttäisiin sanomaan, että tältä tämä tilanne nyt ihan oikeasti näyttää. Tässä näyttää, että on kehitettävää ja tässä näyttää, että menee hyvin, koska mun suuri huoli on siinä, että menee myös hyvin, mutta kukaan ei kerro sitä. Aina puhutaan vain ne huonot asiat, että sekin pitää niin kuin saada näkyviin sieltä. Jos teillä on hyviä tuloksia, niin kertokaa niistä reippaasti eteenpäin. Silloin kun teillä on niin kuin näyttöä siellä takana, niin on paljon kivampi mennä sanomaan, jos joku journalisti tulee, että kyllä tämä meidän juttu on näin, että mä pystyn tämän osoittamaan, että tämä mitä me ollaan tehty toimii hyvin. Ja siitä sitten tulee tämä tietojohtaminen, että kuinka sitä tietoa nyt sitten yleensä ottaenkin muutenkin käytetään niin kuin johtamisen niin kuin tukena. Ja minusta tämä on niin kuin todella pitkän kehittämisen ja teillä niin kuin osin käyttämisen tulos. Täällä voi olla joitakin teitä, jotka on 19 vuotta ehkä ollut jo. Onko kukaan mukana, jolloin moni on? Niin on sitten niin kuin mahdollisuus. Niin kuin kertoa se, että mitä siinä tapahtuu, mikä siinä oli haastavaa, mikä siinä oli hyvää ja myöskin niitä asiakaskokemuksia, että tietojohtaminen, I know. Puheenjohtajalle pitää sanoa, että lakkaa puhumasta, mutta minä olinkin siihen jo valmistautunut, että mä haluaisin niin kuin lopuksi jakaa teidän kanssa tällaisen taidekuvan, joka on tämmöinen iso taideteos tuolla THL:n pihalla. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on nähnyt tämän. Ja tämäkin taideteos on sellainen, joka on niin kuin etupihalla ja takapihalla, että sitä ei voi kerralla kaikkea siitä nähdä. Mutta tämä vaan kertoo siitä, että asiat ovat yhteydessä toisiinsa mitä kummallisimmilla tavoilla. Ja joskus siitä näkyy jotain, ehkä joku varjo. Joskus ei sitäkään tai joskus se loistaa kirkkaana. Ja tämä on minusta sellainen hyvä, mikä niin kuin minulle itselleni tuottaa hyvää mieltä. Mä aina pohdin sitä, että mitä se oikein esittää ja miten se tähän voisi liittyä. Mutta kyllä se liittyy myöskin tähän ikäihmisten palveluun ja siihen kokonaisuuteen, että ei tämä suinkaan ole mikään hirvittävän helppo kokonaisuus. Mutta haluan kuitenkin teille kaikille toivottaa niin kuin hyvää mieltä tämän kuvan kanssa. Kiitos. Onko Alex tullut kysymyksiä? No niin. No joo, kyllä teknologiaan tarvitaan, teknologian käyttöönottoon aina tarvitaan tukea, se on ihan hyvä ja asiakkaat myös tarvii niin amoiset kuin hoitajatkin tarvitsee tukea siihen käyttämiseen. Ja sitten, että lakiin kirjattu velvoite vanhus, vammais ja mielenterveyspalveluihin. Katsotaan nyt, mitä siellä ehdotuksessa nyt sitten tänään lukee. Voimme tähän kysymykseen sitten ehkä palata myöhemmin. Tai vastata jossakin kohtaa. Ja sitten on kysymys tuosta mitoituksesta, tukihenkilömitoituksesta. Vastaus on sama kuin edellä.
tuo on tärkeä asia, toi mielenterveysasia, että ja mielenterveysongelmaisia onkin aika paljon myöskin ikäihmisten palveluissa siellä mukana, ja se heidän kohtaamisensa on varmastikin hankalaa. Mutta nyt yleisölläkin on mahdollisuus esittää kommentteja. Matti jo tuossa kerkisi käden nostaa, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Se lopetusdiessä sanoit, että se laatu on monen tekijän summa ja että yhdessä enemmän. Ja sitähän tuo sinun esityksessäkin kuvasi, että hyvin moniin asioihin pitää puuttua ja ollaan puuttumassa ja kehitys on menossa monilla tavoilla eteenpäin. Nyt jokainen tässä salissa tekee hoitotyötä tai johtamista tai suunnittelua, joutuu kuitenkin työssään enimmäkseen ratkaisemaan aina yhden ongelman kerrallaan. Ja nyt, jos unohdetaan se, että ministeri tänään sitten ratkaisee jonkun ongelman tänään, ja niin kuin avataan se kysymys, että minkälainen ongelma olisi semmoinen yksi ongelma, joka tässä pitäisi, se ei ole se kaiken avain tietenkään, koska se kaiken avain on juuri tämä moniprosessi, mutta jokin yksi ongelma. No, tämäkin on, mä aina ajattelen aika silleen niin kuin isosti, mutta mä ehkä sanoisin näin, että jos kävisin niin, että tätä henkilöstöä nyt varattaisiin riittävä määrä tänne ja niitä resursseja kohdennettaisiin enemmän ikäihmisten palveluihin, niin nyt olisi se aika sitten lähteä tekemään sitten tulosta ja näyttää, että sillä saadaan aikaan asioita. Sitten ei voi enää sanoa, että ei ole riittävästi henkilökuntaa, vaan sitten pitää tehdä. Vielä kysymyksiä. Minusta tuntuu kyllä nyt, että nyt olemme ansainneet kyllä 10 minuutin jalottelutauon. Jatkamme varttia vaille.